Katso paikalla Ruotsan Antti ja seuraavaksi odotan sinne Kivenmäkeä. Kivenmäki on nelospaikalla, se riittää. Kolmantena on Harju. Harju kyllä ranteella paikkaa paljon, mitä on noissa autoissa menetetty tehojen puolella. Nytkin kolmospaikalla, nelospaikalla edelleen on Kivenmäki. Vitospaikalla Lähteenmäki, Meriläinen kuudentena ja seitsemäntenä Salminen. Puoli kierrosta on vielä matkaa päivallettavana. Ruoppa kyllä jatkaa siitä, missä edellislähdössä jäätti otettiin selkeä voitto. Nyt on yhtä selkeä voitto tulossa välierä kakkosella. Ja tuo ottaa vakavasti huomioon, kun ajatellaan semifinaalilähtöjä. On varteutettava uras ja nyt Meriläinen haastaa Kokemäen kuljettaja Kivenmäkeä. Nyt uskon, että saattaa tulla siellä mihulle sepityshommia tai sitten ei. Harjo jäi sinne ja siihen jää Meriläinen. Ja takaa tulee Salminen, joka kuittaa sijaan 4 haltuun. Ja varokaa rengasta, sieltä lentää yli ykköspisteellä. Jäi onneksi tuohon, nimittäin tuo tosi paha, jos rengas lähtee liikkeelle. 15 Ruotta, 6 Kontti, 186 Kivenmäki ja 108.